kuvattiin nuorten poikien 17- ja 19-vuotiaiden kisa. Keli on hyvä ja kohtuu lämmin auringonpaiste. Tuosta 3,5 kilometrin kierrosta noin suunnilleen niin kiertävät sitten 3 kertaa. Jees, tämmönen Rauman reissu tänne tosiaan, en meinaa sitten itse kilpailla. En tiedä, olisiko vilustuttunut sitten torstaina itseäni, kun oli eilen jo vähän vaisuolo ja viimeinkin tuli huonosti nukuttua. En tiedä, pikkasen lämpö ollut, en tiedä varmasti kuumetta, mutta kuitenkin vähän semmonen kipeä olo, niin päätin sitten, että en juokse ollenkaan. Ja harmittaa aika paljon, kun on tullut kuitenkin hyvin harjoiteltua koko talvi. Ja kunto on ollut hyvä ja nousussa ja jalatkin on kestänyt hyvin juoksua. Niin silleen harmittaa kyllä tosi paljon nyt, kun ei sitten pääse sitten kuntoa näyttämään. Puolimaraton kuitenkin on sen verran raaka kisa ja matka, että ei ihan niin kuin viitti lähteä leikkimään. Olisi tietysti voinut muutaman kilsan juosta ja keskeyttää, mutta ehkä olisi vielä enempikin harmittanut. Sitten vaan uutta tavoitetta kohti. Mä oon tässä mielessä seuraavakin kisa jo. Pentin pinkasu Paajakoskella viikon päästä. Niin siinäkin sitten voi vaikka lähteä. SM-maasot tietysti on myös tulossa. Tämmönen päivä, se on täällä Raumalla tällä kertaa. Ylivoimainen johto Carlos Kemppalalla, en tiedä. Näkö alle 31 minuutin jopa tänään. Kakkoskorukka tulee sitten tuota. Hyvä Lukas, hyvä Anssi! Hyvä! Kiitos heilläkin matkana. Hyvä. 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 Kiri, kiri. Hyvä. Siellä menee Carlos Kemppala, ylivoimainen voittaja. 31.30 on aika. 31.29. Carlos Kemppala viikko. 31.29. Erittäin kova aika. On se nuorelle miehelle kova aika. Euroopan mestari Juha Väätäisen valmennettava kuitenkin. Tuolla tulee sitten tuo Armas. Ahmad. Jää reilu puoli minuuttia. Ihan hyvin kyllä sekin tulee. Nämä on 19 sarjan poikia. Sitten on vielä 17. Lukas Kontro JK:sta tulossa jossain vaiheessa. Hyvä! Siellä oli JK:lle ensimmäinen mitali. Saattaa olla ainut näistä kisoista. Mustosen Anssi. Hyvä, hyvä Anssi! Hyvä, hyvä! Hyvä Anssi! Sieltä pronssia sitten vai? Hopeeta. Ah, hopeeta. Okei. Okay. Sehän meni hienosti. Terve. Täällä on Ilkka. Etupyörä. Joo, joo, näin just. Kestääkö kunto? Melissa Kykyri naisissa. Kiia Paavola. Onko 9. sarjan J-koulainen ottaa sitten vielä hopeeta? No, 2 mitalia on J-koulle tullut sitten tähän mennessä. Eli tässä on kahvitaukoa välillä. Alihaapua Rahmaatun urheiluliitto. 2 Marko Alasaukkoa ja kenttäurheilija 58, 3 Henri Ansio, Finnish Marathon Runners, 4 Ilari Arponen, Espoo Tapio, 5 Juuso Hakala, Turun urheiluliitto, 6 Heikki Hakkarainen,
Kipuksen Paratokerho, 7 Kivoreksteen, Kulkoveri, 8 Kivoreksteen, kaksi minuuttia lähtee. Matka on lähdössä kohta puoli maratonin edessä. 21,1. Noin 3 kilometrin kierrosta kiertää. Menetään hihattomalla paidalla ja pitkällä paidalla. Siellä on niitä punaisia merkkejä kilometreistä, ne ei aivan ole täsmälle, se on keksimerkki. Tulee 1,7 lyhyen kierroksen juoksijat Jarkko, Antti, Björn, hyvää, rullaa. Ensinnäkin vauhtia taitaa olla. Hyvä Juho, hyvä porukka siinä. Siinä on hyvä porukka, hyvä Juuso. Täältä tulee sitten 1 ja 10. Rullaa. Hyvä Juho. Hyvä Jonathan. Hyvin lähtee kisa käyntiin. Siinä on aika lailla koko porukka. Siinä meni kärkiporukka. Tässä nyt on jo vähän eroa tullut. Täällä on tää 1.09 porukka suunnilleen. Hyvä porukka siinä. Töitä. Hyvä. 1.09 porukka suunnilleen tuossa. Taitaa olla vähän allekin. 1.10 porukka sitten tässä. Hyvä Helsteen! Pikku hiljaa lähtee raasto päälle. Hyvä. Hyvä Henri. Täältä tulee sitten vielä lisää porukkaa. Nää on tää 12-13. Jonathan, hyvä. Töitä. Vitonen tulee sitten maalin kohdalla, mennään sinne katsomaan. Noin 15.40. Kärjen vauhti. Onko se sitten 30 vähän alle? Hyvä. Siinä on varmaan 1.09. Veikkaa, että kyllä kovempaa. 1.08 menisi näillä kavereilla. Hyvä. Taistelee. Realisa vain jo tossa porukassa, 1.10 vauhdissa. Aika muuten kova. Kovaa veti, veikkaa, että kyllä tulee noutaja. Anne-Mari Kiekka, Realisa vain on peesissä. Hyvä Jonathan! Siellä naiset lähti, oliko se 10 minuuttia miesten perään. Eli tossa kun oli naiset siinä ihan imussa, miesten, niin se johtuu jostakin muusta kuin siitä, että ne olisi yhtä aikaa lähtenyt. Alisa vain ja nämä Anmar Kiekar oli siinä ihan että miesten peesissä, että joo, ei ne ole samaa matkaa taittanut niin kuin kuvittelin. Täytyy kyllä kehua tätä reittiä, että tämä menee täällä talojen välissä asuinalueella. Tuolla taitaa olla vähän kauppojakin, niin tieto on laitettu poikki ja juoksijat vetää suoraan tasassa asfalttia. Tuuli ei käy juuri nimeksikään. Tänään on joku liputuspäivä, pääsiäissunnuntai. Niin varmaan kyllä hyviä aikoja tänään tiedossa. Vähän niitä omia ennakkoarvoja, en tiedä miten ne pitää paikkansa, mutta varmasti hyviä aikoja tulee. Tuota kohta juoksijat tuleekin. 25 minuuttia juostu, olisiko noin 8 suunnilleen. Siellä tulee Järvenpää, Alira, Nummela.
Ihamäki. Hyvä jätkät! Painaa, painaa! Hyvä Antti! Helpolta näyttää! Hyvä, hyvä! Mitä töitä tehdään jo? Jönfander. Taistelee, taistelee! Kohta puolimatka. Hyvä, hyvä! Porukka, no niin, töitä, töitä! Hyvä, hyvä keli ja hyvä aika tulossa. Hyvä, hyvä. Ylisen Juho näköjään on vetojuhtana. Täällä 1.01.9 saattaa noikin alittaa, mä uskoisin. Sitten täällä tulee tää Helstenin Juha, Niinistö AP. Hyvä Juha! Töitä, töitä! Kohta puolimatka. Siinä niin, paina, paina! Hyvä Lisa, hyvä, hyvä! Siellä on Ansio Henti vielä ja 1.10 vauhtia varmaan veikkaa. Hyvä, hyvä! Töitä, töitä! Sieltä tullaan taas. Reilusti joku kymppi on varmaan nyt juostuna tässä vaiheessa. Kärki pudottaa vähän kuvia samalla. Hyvä, hyvä! Kymppi juostuu, hyvältä näyttää. Hyvin menee, hyvä, hyvä! Sitten takaa tulee Björn Sander. Sitten tää Erik Bassa, kun sen nimi on, niin tulee tuolla perällä. Yksi valitettavasti joutuu tekemään töitä, mutta ihan hyvin varmaan menee. Taistelee, taistelee! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Jaksa, jaksa! Kuka täällä on aktiivinen tässä porukassa? Hyvä, hyvä! Juho taistelee! Kymppi ohitettu, puolimatka ohitettu! Jaksa, jaksa! Siinä oli Tenhunen, hyvä Miika, paina paina, jaksa jaksa! Hyvä Jyväskylä, hyvä hyvä, töitä töitä! On jäänyt 50 metriä! Hyvä Ali! Hyvä Ali, hyvä Jarkko! Hyvä Aki, ota kiinni, hyvä Aki, hyvä Aki! No nyt rupee tapahtumaan. Tämähän on mielenkiintoista. Ihamäen Antti on ohittunut 50 metriä karussa jo. Voi hieno. Hieno juttu. Jännät paikat. No hyvä töitä töitä. Hyvä porukka siinä. Mene mene. Hyvä Juuso. Hyvä hyvä. Taistelee taistelee. Töitä töitä. Hyvä Antti. Siinä on hyvä porukka. Täällä on sitten lisää vielä. Hyvä, hyvä. Nää on muuttumattomana. Kevin Sanderin vetää Alisa Vainiolle. Hyvä, hyvä. Mitä aikaa suunnilleen vetävät? Katsotaan maalissa sitten tulokset. Eli raasto, raasto tää. Nautintoa, nautintoa. Hyvä, hyvä. Paina, paina. Hyvä Juha. Latti. Mene, mene. Siinä on kyllä 11 alle jänis. Selkeästi tuo. Tuo noin toi nyt nimi hävisi. Toimii Helstenille jäniksenä, että siinä on Suomen ennätys vieressä. Hyvä, hyvä. Aurinko paistaa. Joo, joo, hyvä, hyvä. Paris pyöräilijänä täällä näin. Vanha juoksu. Hyvä Antti. Antti, hyvä. Sataviisikymmentä metriä, paljon toi on? 170! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä, hyvä Tiina! Hyvä, hyvä! Hyvä Jarkko! Pari minuuttia vielä, hyvä, hyvä Antti! 700 metriä tosiaan, noin parisen minuuttia vielä menee tosta maaliin, oma arvion mukaan. Pari minuuttia aika pitkä aika, se on aivan katki poikki. On silloin joka sekunti on niin, pitkä. Näin juuri, näin juuri. Jarkko tekee töitä kovasti tuolla noin. Hyvä Jarkko! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Hyvä, hyvä! Vielä on edellä, vielä on niitä. Joo. Se voi olla, ettei saa kiinni.
Hyvä Ellu, hyvä hyvä. Ja kierros jäljellä. Hyvä Ellu! 700 maali! Hyvä Ali! Paina nyt, Vitali tulee! Vitali tulee Ali, jos kestät! Paina nyt! 700 maali! 700 enää! Paina nyt! Paina! Hyvä Aki, ota kiinni vielä! Hyvä, hyvä! Ota, ota! Katsotaan. Kyllä se on nyt kääntynyt. Ali ottaa pronssia. Hyvä, hyvä! Siinä se meni. Meni alle 1.06 luultavastikin. Kyllä sieltä, hyvä, hyvä. Ali, vielä yksi vaihde! Vielä lähtee Ali! Vielä yksi vaihde! Siellä on vähän pelko. Pelko päällä. Paina Ali! 100 metriä enää! Vitali tulee! Hyvä! Ei saa akitumpana kiinni. Hyvä! Hyvä! Hieno juokko! Hyvä Ali! Loppu Akki! Paina, paina! Hurraa! Hurraa! Tuli siihen. Katki poikki kaveri. Rocky! Hyvä! Hyvä! Niin on tyytyväisiä miehiä. 4 parasta siinä. Kevyt on askel Alisainiolla, kunto on aivan huippuhieno. 1.12.22 ja siitä syntyy kotimainen kärkituos. Puolimaratonilla hienosti. 1.12.22 Alisa Vainio. Hyvin tuli. 1.12. Tehdään vielä viimeinen päivitys täältä Raumalta. Kisat alkaa olla ohi. 3 veteraanit lähdössä. Me jäädään enää sitä katsomaan vaan. Lähdetään Jyväskylään. 4 istuminen edessä. Täältä Rauma kiittää ja kuittaa. Video valmistuu. Sitten joskus aikoinaan. Ei muuta kuin 1.20. Moro. 3 korjaa 1.27.